Strawberry surprise. Baby. Niin oot sä siis kauan ollut alalla? En mä oo vielä kauan, mutta ajattelin, että heti omaan firmaan pystyy. Mä arvostan tuota kelaa. Ja sulla on aika freshit metoditkin hallussa, et sä et oo mikään tusinahandu. No, ei oo kukaan vielä ikänä jäänyt tyytymättömäksi näitten käsittelyssä. Okei, right. Joo, Mut sullahan on täällä hei kaikki välineetkin. Joo, mutta enimmäkseenhän tää on käsityötä. Niin, mutta et kyllä tässä nyt laittaa, tiiäksä, vähän leveämpää. Mamma on matala. Onko sulla kaikki ihan kunnossa? Joo, semmoista mä mietin, että oot sä sitten koskaan niinku sen enempää markkinoinut noita sun taikakäsiäs? No en, mutta kyllä mulla on jotain naapureita jos kylässä. Mitä naapureita? Niin. Niitä, että kyllähän mut kaikki siellä kylillä tunsi. Niin, okei, joo. Alright, mutta mitä sä sanoisit, jos me duunattais sulle vähän semmoista niinku promomatskua? Ai nyt hetikö? Niin, no vaikka, miksei nyt heti? Saisit katsoa tältäkin kylältä vähän faneja sitten. Hei, se olisi ihan mahtava tilaisuus. Nyt nimenomaan. Jos mä käyn se äkkiä kotona vähän siistimässä ihtiäni, niin nähdään sitten täällä. Joo, mä pistän kato paikat kuntoon sillä välin. Joo. Alright. Siinä on sulle pikkusen etumaksu. Sitä tulee nimittäin kohta ovista ja ikkunoista. Oho, no tattista vaan. Joo, toi ajo on ihan jees, mutta otat sit vaan kaikki herkut lähäriin, kato, ne tulee vaan kerran sieltä. Jes, sit puuttuukin enää yksi hyvänäköinen mimmi täältä. No niin, tulossa ollaan. Alright. Niin, sä et oo nähnyt näin isoa ripustusta ennen, joo. Moi, Pepe, tuottaja. Hei, etkä kameraa jännitä, herra jestas. Mä ajattelin, että sä voisit lämmitellä vähän tähän alkuun, mutta mä en tiedä mistä tykkäät, että tässä näitä on erilaisia. Että jos sä tolla vaan kitkas räpläät märäksi, niin saadaan homma. Hei! Jemina! Voi vittu. Teillä on sit mimmiä tänäänkään nähtävästi, että... Mutta hei, tehdään sama kuin viime viikolla tehtiin. Niin, sinä messiin, kato. Oikeestiko? Todellakin, sä olet helvetin hyvä. Noniin, ei muuta kuin pannaan hösseliksi. Alright. Jemina. Halo. Jemina, onks kaikki hyvin? Hei. Kiitoksia käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Tack för besöket och välkommen åter. Jemina. Kaikki hyvin. Hyvä. Hyvä. Okei.